Jipis. Elikkä nyt kuule soittelemaan vaan aivan huippujuttu, että meillä on noin kivoja palkintoja. Ja siis nämä kaikki tosiaan tulee yhdelle pelaajalle, sille joka on kaikista nopein ja reippain. Ja tällä hetkellä se on lähdössä sitten Ouluun, noi sentään, jipii! Mä oon kyllä aivan innoissani, koska Oulu ruleestaa. Mä aion tehdä sellaisen paidan, jossa lukee, että liian Oulu kouluun. No, semmoisen paidan voi sitten tuolla 24 tonnillakin vaikka ostaa multa käsin tehdyn version. Ja hei, meillä on täällä kelloruudussa, se on meidän yhteinen aikamme tänä yönä, eli lähetysaika, kellohan se siinä vielä tässä höpöttelen ja pelailen teidän kanssa 17,5 minuuttia, eli aika makea juttu. Innosta riemuen, ei kun miten se menikään, en tiedä, miten täällä nyt ollaankaan, mutta hei, nyt vaan lähdet peliin mukaan ja soittelemaan. Jos nyt käysit kanavalle, niin mä voin vähän kertoa, että mitä tuossa pelissä on oikein kyse. Eli siis 0788900 on teidän pelilinjan numero. Ensimmäisenä sinne kun soitelen, niin kysellään, että muodosta näistä jouluinen sana, eli kuulujousi on siis, miten mulla näin tasapaino heittää? No, kuulujousi on siis tämä ensimmäinen sanasekoitus, tavusekoitus, että sun pitää muodostaa sana joulukuusi. Upsis, se lipsahti, no ei se mitään. Ja sitten mitä se sitten tapahtuukaan? No sitten kysytään vielä 2 helppoa monivalintakysymystä, joihin vastaat numeronäppäimillä 1, 2 ja 3. Eli sieltä sitten painelet aina äänimerkin jälkeen. Ja jos olet tarpeeksi nopea ja vastaat oikein, niin hei, sitten sulla on mahdollisuus tosiaankin maanantaina eli tänään voittaa nämä 3 tosi makeita tavarapalkintoa ja lisäksi sitten toi 24 tonnia jouluna. Elikkä mikähän se olisikaan, no aivan mahtava diilihän se on. Yksi puhelu kestää alle minuutin ja maksaa alle 2 euroa, eli aika helppoa rahaa sitten on kyllä tiedossa. Eli soittelemaan vaan tänne nyt sitten 070888900. Ainut vaatimus on se, että sulla on puhelin, aivan sama minkälainen, jalkapuhelimella ei kannata, en näytä miten se tulee jalkapuhelimella, kun sitä mä vilautan. Mutta soittelet sinne ja sun pitää olla yli 18-vuotias, niin se on edellytys tähän peliin osallistumiseen. Elikkä ei oo mitään semmosia pääsyvaatimuksia, vaikka että vaan oululaiset saa soittaa tai vaan ruskeasilmäiset saa soittaa, vaan ihan kaikki, jotka on yli 18, niin soittelemaan. Hei, 15 minuuttia lähetysaikaa jäljellä, mutta jostain syystä ne nyt kaikki vähätkin pelaajat on nyt linjoilla